alkumestarina minulla on mitä suurin ilo ja kunnia toivottaa Repupera VPK lämpimästi tervetulleeksi tänne gravitaatioon. Ennen kuin aloitamme illan hauskan osion esiintymisemme, annan seuraavaksi appulehtien tekijöiden myös puhua muutama sananen. Olkaa hyvä, Jubileum Julkku sekä Lauri Jäpy. Onks kova meisseli? Onks teillä funkki fillari? Tiedättekö te kuka mä oon? Mulla on itse asiassa väistettävä tästä mahdollisimman pian. Mulla on suuri kunnia tulla siirtämään valta seuraajalleni, eli Julkun päätoimittajalle, Jubileum Julkulle. Tässä on se humma, joka siellä hommaa ryhtymään. Aletaan suuret aplodit. Hei moi! Moi! Ei tule tämmönen pieni seremonia. Varmasti moni ainakin tuttu tietää, että isälläni kakkasi reisiluun 2 päivää sen jälkeen, kun lehti oli mennyt painoon. Ja pienistä kepeistä oli tuollainen apua, joten on aika suorittaa päätoimittajan paljastus ja nauttia kepillinensä kunniaksi. Ja tästä lähtien kannattaa kiinnittää suurta huomiota miehiin, joilla on keppi kädessä. Se on nimittäin tästä lähtien päätoimittajien tunnus. Ai niin, olen muuten sinkku. Ja seuraavaksi annamme kepin Retuperälle.